Joo. Taivaallista huomenta. Olisihan se kiva tiedä, että sä tuudittautua semmoiseen valheelliseen, että olen kaiken tehnyt oikein, enkä ole napostellut, mutta mulla on nyt semmoinen olo, että mä haluan takaisin siihen vanhaan kunnon superpainon pudotukseen, mikä tapahtui tuossa HyHan alussa. Eli mä en nyt niin kuin enää jaksa tätä vaiheilua. Mä palaan siihen puolen suklaan sääntöön, koska ei tää näköjään onnistu tälleen, että lepsuilee. Vaikka siinä olikin se 12 tunnin paasto, niin se ei todellakaan sitten riitä siihen, että saatais vaan lukemia liikutettua suosiolliseen suuntaan. Mut mulla on kyllä vielä valitettavasti vähän jauhelihakastiketta ja perunaa jäljellä, ja koska budjetti on tiukilla, niin se pitää kyllä syödä ensin pois, mutta huomisesta lähtien, mä oon nyt tänään syönyt keisaa vähän, joten huomisesta lähtien niin meillä on taas actionit takaisin, ja mä lähden nyt ostaa parsakaalia. Se oli todennäköisesti se temppu, että mä join heti ennen lenkille lähtöä puolitoista desiä kahvia ja puolikkaan palan fatseriinaa, niin silloinhan se niin kuin painonpudotus oli kaikkein parhaimmillaan. Tosi dynaaminen ja semmoinen virtaviivainen pudotus. Niin nyt lähdetään niin kuin oikeasti ottaa härkää sarvista, että nyt ei enää pysty Kato, onhan se kiva, että ei ole silleen kauheasti läträillyt viinankaan, enkä mä nyt yllättävästi ole herkutellutkaan, mutta ei tässä oikein silti tunnu, että olisi tulosta tullut. Mutta tämä on varmaan osa sitä koko laihdutusprosessia, että vähän niin kuin harhailee ensin ympäri sitä gridiä, ruudukkoa, ei oikein löydä. Tämä on vähän niin kuin semmoinen You Sunk My Battleship-meininki, että haku ammuntaa kunnes osuu. Ja mä luulin, että mä voin masteroida makeiset, mutta makeinen ei voi nyt olla valitettavasti mun liittolainen tässä vaiheessa, että se täytyy palata siihen puolikkaan fatseriinan tekniikkaan nyt, että se on vaan pakko, koska kyllä mä haluan kuitenkin saada sitä edistystä, että jos mä joka päivä teille HyHaa maalailen, niin olisi kivempi, että se tuntuisi konkreettisesti myös siltä, että se menisi eteenpäin. Ja sitten mä oon ajatellut myös sitä, että olisihan se vielä kivempi, jos se punnitus olisi vaikka aina 5 aamulla. Mutta sitten mä en tiedä, että miten sen kuvauksen kanssa tapahtuisi. No, totta kai mä voisin kuvata ensin sen lyllärrysvideon ja sitten jäädä odottamaan, kunnes mä saan 5 aamulla sen punnituksen. Mutta ei. Tehdään nyt sillä, että muutetaan ruokavalioa. Tänään mä oon jo feilannut, että huomenna ollaan vielä 123 kilosia. Sitten ylihuomenna, huomenna mä olen jo fatseriinamies. Puolikkaan fatseriinan mies. PFM. Koska vaikka mä kuinka haluaisin asua siellä omassa pilvilinnassa, missä mukaan laihtuu, niin ei sitä vaan laihdu. Ja ehkä tavallaan pitää lopettaa ne pähkinätkin. Mä tiedän, että mä olen syönyt vain 12 cashew-pähkinää. Että se ei ole silleen, että jos mä syön pähkinää, niin se tarkoittaa, että mä syön puoli pussia pähkinöitä. Mutta ehkä sekin kontribuuttaa niin pahasti siihen plussakaloreihin, että mä en voi enää pähkinöitäkään syödä. Okei, eli puolikas fatseriina, pähkinät pois, muuten samalla tavalla jatkuu. Sitten tietysti mä en tiedä siitä. Kato, kun mulla on ollut nyt ruisleipä, missä on voita, ja 2 puolikkaan pikkurillin paksuista lauantaimakkarasiivua sekä juusto. Mä nyt säilytän sen leipä sekä lauantaimakkara toistaiseksi ruokavaliossani, mut jos ei ala lukemat tippumaan, niin mä otan senkin pois. Eli huomisesta lähtien meillä on todellinen lukema, ja sitten jos näyttää, että ei tipu,
niin sit mä otan ne ruisleivät ja lauantai-makkarat pois. Koska eihän se taida olla mitään muuta kuin jauhomakkaraa se lauantai-makkara. Kiva 80-lukulainen äijäfiilis siitä tulee, kun lätkii lauantai-makkaraa leivän päälle, mutta se ei varmaan nyt auta tätä laihdutusprojektia. Tuntuu, että pitää karsia aika huolella näitä ylimääräisiä ilotteluita. Ei se oikein näinkään voi jatkua, että koko ajan vaan plussalla. Mutta aloitetaan sillä, että suklaat ja pähkinät pois. Ja sit jos se ei auta, niin sit mä otan vaikka yhden lauantai-makkaran pois leivältä. Ja sit jos se ei auta, niin sit mä otan lauantai-makkaraleivät kokonaan pois. Ja sit jos se ei auta, niin mä rupean pienentää proteiinisheikkejä. Eli kyllä tää tästä, kato. Nyt niin kuin aletaan oikeesti laihduttaa, että oli vasta tämmönen 2 harjoitusviikkoa, että huomenna ensimmäisen mä päivitän tän. Tää ei oo enää HyHa, vaan tää on seuraavaksi LeHyHa. Legendaarinen HyHa-haaste. Ei kun legendaarinen HyHa-haaste. Mut en mä sitä videon nimeä tietenkään päivitä, koska se näyttäisi rumalta. Nyt vedetään ainakin HyHaa pelkiltään niinku 33 kappaletta, niin katsotaan mikä LeHyHa se sitten seuraavaksi on. Mut huomenna alkaa kuitenkin legendaarinen HyHa-haaste sen takia, että huomenna palataan ruotuun. Okei, ei tässä sitten varmaan, onko mulla mitään muuta sanottavaa? Ei kai tässä mitään muuta, että huomenna alkaa legendaarinen haaste. Et nyt kun oltiin kato hyperhaasteessa ja feilattiin se, niin nyt alkaa sitten hyper, ei kun legendaarinen haaste huomenna, niin kun vähennetään ihan saatanasti kaikki. No, pähkinät ja suklaat ensin pois. Se on nyt se haaste. Ja sitten juodaan se pari desiä kahvia päivän aikana, niin kuin viimeksi, niin sitten alkaa se putoaminen. Palataan taas siihen kunnon painonpudotusmeininkiin. Hyvä, ei muuta. Hei, kaikille tosi paljon toiveikasta viikon alkua ja semmoista superpower-tunnelmaa nyt kaikille vaan ihan hitosti, että toivottavasti teidän unelmat toteutuu ja löydätte voiman tavoitella unelmianne. Että mä toivon vaan kaikkein parasta teille nyt tähän aamuun ja tähän alkuun, niin sanottuun uuteen alkuun, että toivottavasti teillä on aivan vimmatusti hyvää mieltä tänään ja hyvää bonusta. Kato, kun tää on HyHa Bonus, niin mä toivon vaan hirveästi, että meininki olisi teillekin hyvää ja mieluisaa tänään. Okei, ei muuta tässä, että nyt ruvetaan oikeasti laihduttaa. Et nyt loppu tämmönen lällyttely ja päänsilittely ja katsotaan niinku peiliin ja saan kysytä, että olenko tehnyt oikeasti kaikkeni, että ollaan kerrankin rehellisiä itsellemme. Ja sit jos se ei auta, niin sit mä rupean merkkaamaan vaikka ajallisesti, että mitä mä oon syönyt täsmälleen. No en mä rupea jotain jauhelihakastiketta ja perunoita punnitseen, mutta mitä mä oon syönyt täsmälleen ja millä kellon lyömällä. Niin sit mä rupean sitäkin katsoa, jos ei sekään auta, niin katsotaan. Nyt hei, nyt oikeesti poveri eteenpäin. Nyt ei enää itketä ja säälitä itseämme. Nyt vittu lähtee kunnon laiharoosat. Laiharossa, tiedätkö kun on Barbarossa ja tämmönen, niin nyt lähtee niinku laiharossa. Kattokaa kuinka paljon näitä tuulenpesiä tuolla on. En tiedä näkyykö. Tempäin tätä pitäisi, ui, kato, rupes kääntyy toi kamera omin päin. Holy fuck. Rupes kääntyy elektroninen kamera. En mä antanut lupaa kääntyä. Käänny takaisinpäin. Kamera. Ameno. No kamera. Mihin se? Miten se tolleen kääntyy? Missä se kamera on? No niin, nyt se tulee tuolta takas. Koko tässä on käännettävä kamera, niin kaikenlaista sitä oppii, kun vanhaksi elää. Tai sitten ei opi, mutta elää silti vanhaksi ja pysyy jääräpäänä. Okei, ei muuta. Kiitti ihan hirveästi, että katsoitte. Nyt alkaa superlaihdutus. Nyt alkaa vitsi niin kovat laihdutukset. Mä ryntään nyt ostaa parsakaalia, niin palataan huomenna uudella raportilla ja uudella niin kuin tsempillä tähän, että nyt ei enää silitellä päätä vaan. It's time to face the music. Okei, palataan asiaan. Moi moi!